Tällä videolla kerron sinulle rintasyövän hoitopolun eri vaiheissa syntyvistä kustannuksista, niin suorista kuin välillisistäkin. Kustannukset saattavat vaihdella jonkin verran eri hyvinvointialueiden välillä ja ovat näin ollen suuntaa antavia. Kysyin maaliskuun 2025 alussa blogini lukijoilta sekä muutamissa rintasyöpää sairastavien Facebook-ryhmissä, että mitä rintasyöpään sairastuminen on tullut maksamaan ja mihin kustannuksiin hoitopolun varrella tulee varautua. Sain valtavasti palautetta ja kiitos siitä. Käytän lainauksia tämän videon varrella, mutta tietenkin nimettöminä, jotta kukaan ei voi kirjoittajaa niistä tunnistaa. Tämän videon pohjalla olevaa artikkelia kirjoittaessani mä olen perehtynyt muun muassa sosiaali- ja terveysministeriön asetuksiin ja tiedotteisiin sekä kahlannut läpi eri hyvinvointialueiden hinnoittelua. Toivonkin, että tästä kattavasta yleiskatsauksesta rintasyövän hoitopolun aikana muodostuvista kustannuksista on sinulle apua omalla hoitopolullasi. Suomessa on korkeatasoinen ja toimiva julkinen sosiaali- ja terveydenhuoltojärjestelmä, jota rahoitetaan verovaroin. Sosiaali- ja terveysministeriö asettaa asiakasmaksuille enimmäismäärät, mutta hyvinvointialueilla on oikeus päättää niiden suuruudesta omalla alueellaan. Lisäksi hyvinvointialueet voivat jättää maksun perimättä tai alentaa sitä, jos maksun veloittaminen vaarantaisi henkilön tai perheen toimeentulon tai lakisääteisen elatusvelvollisuuden. Jossakin tapauksissa maksu voidaan poistaa ihan kokonaan. Lakisääteisiin asiakasmaksuihin tehdään indeksikorotuksia joka toinen vuosi, ja vuoden 2025 alussa perusterveydenhuollon maksuja korotettiin 22,5% ja erikoissairaanhoidon maksuja 45%. Korotukset painottuivat erityisesti erikoissairaanhoitoon, mutta niitä kohdistettiin myös muihin asetuksessa määrättyihin terveydenhuollon asiakasmaksuihin sekä osaan sosiaalipalvelujen maksuista. Julkisista sosiaali- ja terveydenhuollon palveluista perittävillä asiakasmaksuilla on useita tehtäviä. Ne toimivat osittain palveluiden rahoituslähteenä, mutta myös ohjaavat palveluiden käyttöä. Mielipiteet asiakasmaksuista vaihtelevat ja osa pitää niitä perusteltuina, kun taas toiset kokevat ne ongelmallisina. Asiakkaita suojaa maksukatto, joka rahoittaa terveydenhuollon asiakasmaksujen kokonaismäärää. Maksukatto on se enimmäissumma, jonka ylittymisen jälkeen maksukaton piiriin kuuluvat palvelut ovat pääosin maksuttomia vuoden loppuun asti. Poikkeuksena on lyhytaikainen laitoshoito, josta peritään ylläpitomaksu 25 € ja 10 senttiä vuorokaudessa myös maksukaton täyttymisen jälkeen. Terveydenhuollon 3 maksukattoa. Ensimmäisenä on asiakasmaksukatto, eli julkisen sosiaali- ja terveydenhuollon asiakasmaksujen katto. Toisena on matkakatto, matkakustannuksen vuosiomavastuu, ja sitten kolmantena on lääkekatto, eli lääkekustannusten vuosiomavastuu. Lääkekustannukset ja matkakorvaukset eivät kerrytä sosiaali- ja terveyspalvelujen asiakasmaksukattoa, vaan näiden maksukatot haetaan Kelan kautta. Pitääkö rintasyöpähoidot maksaa itse? Rintasyövän toteamisen jälkeen hoitopolku sisältää useita vaiheita, joista jokainen voi tuoda mukanaan erilaisia kustannuksia. Hoitoon sisältyy muun muassa tutkimuksia, toimenpiteitä, lääkärin ja hoitohenkilökunnan tapaamisia, sarjahoitoja, kontrollitutkimuksia sekä mahdollisia terapia- ja kuntoutuskäyntejä. Sosiaali- ja terveyspalvelut voivat tapahtua fyysisessä hoitoyksikössä, mutta myös etäpalvelut, kuten digitaaliset vastaanotot ja etäkonsultaatiot, ovat yhä yleisempiä. Näiden palveluiden kustannukset voivat vaihdella hoitomuodon ja hyvinvointialueen käytäntöjen mukaan. Sitten seuraavassa muutamia lainauksia ihan rintasyöpään sairastuneilta. Suorat lääkekulut on helppo laskea, mutta sitten on paljon näkymätöntä. Kaikki verikokeet, EKG, magneetit ja TT, ei niistä mitään erillisiä laskua tullut, mutta jos
jostain yhteiskunta ne kuitenkin maksaa. Omassa kukkarossa se ei suoraan näkynyt. Sitten seuraava. Työnantaja maksoi työterveyden puitteissa työterveyslääkärin, työterveyshoitajan, psykologin monta kertaa, samoin alkuperäiseen diagnoosiin johtaneet rintojen mammon ja ultran ja koepalojen ottamisen, plus ensimmäisen vuoden kohdalla uuden ultran. Periaatteessa rintasyöpäpotilaan hampaat pitäisi olla kunnossa, ja ainakaan Espoossa ei ollut asiaa kuin yksityiselle. Sinne hurahti muutama satanen. Tadexin käyttäjälle suositellaan kyne- ja silmälääkärikäyntejä vuosittain, taas yksityiselle, jolloin hurahti muutama satanen lisää. Puhumattakaan sitten palkkavaikutuksista. Työehtosopimuksesta riippuu, kuinka nopeasti putoaa Kelan päivärahoille, ja tulotaso laskee kyllä roimasti, jolloin menetys per kuukausi on taas satoja euroja. Erikoissairaanhoidon asiakasmaksut. Sairaalat voivat periä maksun poliklinikkakäynnistä, päiväkirurgisesta toimenpiteestä, hoitopäivältä, sarjahoidosta ja kuntoutuksesta. Leikkaus- ja osastohoito. Rintasyövän leikkaustavan valintaan vaikuttavat monet tekijät, kuten kasvaimen luonne, levinneisyys sekä potilaan omat toiveet. Osa rintasyöpäleikkauksista voidaan toteuttaa päiväkirurgisesti, jolloin potilas saapuu toimenpiteeseen leikkauspäivänä ja kotiutuu vielä saman päivän aikana. Päiväkirurgian maksu on 218,70 €. Jos hoito jatkuu seuraavaan päivään, esimerkiksi komplikaatioiden vuoksi, voidaan hoidosta periä lisäksi hoitopäivämaksu. Leikkaus voidaan toteuttaa myös niin, että leikkauksen jälkeen jäädään osastolle toipumaan. Osastolla vietettävä hoitoaika on lyhyt, keskimäärin 1 vuorokausi. Koska jokainen potilas ja hänen hoitopolkunsa on yksilöllinen, voi osastolla vietetty aika olla pidempikin. Hoitopäivämaksu on tällä hetkellä 66,90 €. Ja sitten kun se maksukatto on täyttynyt, niin sen jälkeen hoitopäivämaksu on 25,10 €. Päivä- tai yöhoito sairaalassa maksaa sekin enintään 25,10 € vuorokaudessa. Toisinaan hoitopolku voi olla mutkainen ja kivinenkin, ja sairaalassa vietetään suunniteltua enemmän aikaa. Esimerkiksi haavan paraneminen ei sujukaan suunnitelmien mukaan, tai solun salpaajahoitojen sivuvaikutukset on niin voimakkaita, että tilanne vaatii osastohoitoa. Tämä kaikki lisää potilaskohtaisia kustannuksia. Sarjahoidot. Säde- ja sytostaattihoito ovat sarjahoitoja. Sarjahoito maksaa enintään 18,60 € hoitokerralta. Maksu voidaan periä enintään 45 käynnistä kalenterivuoden aikana. Terveyskeskuksessa annettu säde- ja sytostaattihoito on kuitenkin maksutonta. Esimerkiksi 6 kertaa solunsalpaajahoitoa maksaa 111,60 €. Ensimmäisestä käynnistä voidaan kuitenkin periä sarjahoitomaksua suurempi poliklinikkamaksua. Sitten taas sitaatti rintasyöpään sairastuneelta. Olen juuri sarjahoidossa HUSissa ja eka maksu oli yli 60 € ja nyt seuraavat olleet reilu 18. Ihmettelin, miksi tuo iso eka maksu. Sädehoidosta päättää lääkäri jokaisen potilaan kohdalla yksilöllisesti. Yleisesti määrä vaihtelee tämänhetkisten hoitokäytäntöjen mukaan 5 tai 15 kerran välillä. Esimerkiksi 15 kertaa sädehoitoa maksaa 279,60 €. Joidenkin rintasyövän alatyyppien hoitopolkuun sisältyy täsmälääke, jonka annosta maksetaan sarjassa annettavan hoidon maksu, eli se 18,60 €. Poliklinikkakäynnit ja asiantuntijavastaanotot, esimerkiksi onkologi, kirurgi ja muut erikoislääkärit. Jokaisesta käynnistä peritään sairaalan poliklinikkamaksu, joka on suuruudeltaan tällä hetkellä 66,70 €. Kaikkien ammattiryhmien erikoissairaanhoidon vastaanotot ovat maksullisia. Rintasyöpäpotilaan poliklinikkakäyntejä on useita.
Eri poliklinikoilla tapahtuvista käynneistä samana päivänä eri sairauden takia peritään kustakin oma poliklinikkamaksu. Päivystyksen kustannukset. Päivystyskäynti erikoissairaanhoitoa toteuttavan sairaalan tai muun erikoissairaanhoidon toimintayksikön ja terveyskeskuksen erikoislääkärijohtoisen sairaalan poliklinikalla maksaa sen saman 66,70 €. Ja sama maksu voidaan periä kaikilta 18 vuotta täyttäneiltä terveyskeskuksen ja sairaalan yhteisesti sairaalassa järjestämän päivystyksen yhteydessä arki-iltaisin kello 20–8 sekä lauantaisin ja sunnuntaisin ja pyhäpäivinä. Päivystyskäyntejä voi hoitopolun matkalla tulla vaihtelevasti. Esimerkiksi solunsalpaajahoitojen aikana pienikin lämmönnousu on syytä ottaa vakavasti ja virka-ajan ulkopuolella on syytä käydä päivystyksessä arvioimassa tilanteen vakavuus. Myös leikkauksen jälkeen saattaa esiintyä päivystyshoitoa vaativia komplikaatioita. Laboratoriotutkimukset ja kuvantaminen. Esimerkiksi mammografia, magneettikuvaus, TT-kuvaus ja verikokeet sekä biopsiat ovat maksuttomia tutkimuksia. Huomioithan kuitenkin, että yksityislääkärin lähetteellä tehtävistä laboratorio- ja röntgentutkimuksista voidaan periä enintään palvelun tuottamisesta aiheutuvien kustannusten suuruuden maksu. Sosiaali- ja terveysministeriön verkkosivuilla ei kuitenkaan ole kerrottu, kuinka suuri tämä maksu voi olla. Erikoissairaanhoidosta annetut lääkärintodistukset maksavat 56,70 €. Tämän lisäksi peritään poliklinikkamaksu tai käyntimaksu. Kuntoutus ja terapia. Fysioterapiakäynneissä sovelletaan sarjahoitomaksua, joka on 18,60 €. Joidenkin hyvinvointialueiden käytäntönä on periä ensikäynniltä poliklinikkamaksun suuruuden maksu ja sitten jatkokäynneiltä sarjahoitomaksu. Tässä taas muutama rintasyöpään sairastuneen sitaatti. Mulla Pirhassa eka fyssarikäynti polimaksuna, sitten sarjakäyntimaksuna. Ja seuraava. Olisi oikeudenmukaista, että käytäntö olisi sama koko Suomessa, mutta kyllähän noilla sairaanhoitopiireillä eroja tuntuu olevan. Etävastaanotot ja digitaaliset palvelut. Jos etäpalvelulle ei ole erikseen määriteltyä maksua, peritään siitä normaalin vastaanottokäynnin asiakasmaksu. Jos palvelu on maksuton, se on maksuton myös etäpalveluna. Digitaaliset palvelut kerryttävät maksukattoa ihan samalla tavoin kuin vastaanottokäyntiin perustuvat palvelut. Suun terveydenhuollon kulut rintasyöpäpotilaalle. Huomioithan, että ennen hoitojen alkua tulisi käydä hammaslääkärin tarkastuksessa ja hoidattaa suussa mahdollisesti olevat hoitoa vaativat ongelmat kuntoon. Terveyskeskuksen hammashuollon perusmaksu määräytyy sen mukaan, että kuka sitä hoitoa siellä antaa. Halvimmillaan se on 13,80 € silloin, kun hoidon antaa suuhygienisti. Hammaslääkärin maksu on 17,90 € ja jos hoidon antaa erikoishammaslääkäri, niin se on 26,30 €. Perusmaksun lisäksi hampaiden hoidosta ja tutkimuksesta peritään erillisiä toimenpidemaksuja. Ja nämä toimenpidemaksut ja muut maksut vaihtelee 11,50 € esimerkiksi puudutus yli 200 €. Maksujen suuruus määräytyy hoidon vaativuuden ja aikaavievyyden mukaan. Hoidosta ja tutkimuksesta perittävien maksujen lisäksi voidaan periä oikomislaitteiden ja proteesien hammastekniset kustannukset ja erikoismateriaalien kustannukset. Muut maksut löytyy halutessasi tästä artikkelista, mikä löytyy sitten taas blogista rintasyöpätieto.fi ja sieltä löytyy sosiaali- ja terveysministeriön taulukkoon linkki kohdasta suun terveydenhuollon kulut rintasyöpäpotilaalle. Terveyskeskusmaksut. Terveyskeskuksissa perittävät maksut vaihtelevat palvelutyypin mukaan. Osa palveluista on täysin maksuttomia,
kun taas tietyistä käynneistä peritään joko kertamaksu tai vuosimaksu. Lääkärin vastaanotolla vuosimaksu on enintään 56,40 €. Se on kalenterivuosittain. Tai voi myöskin valita kertamaksun, mikä on kerralta enintään 28,20 € per käynti. Yhdessä terveyskeskuksessa kertamaksu voidaan periä enintään 3 kertaa kalenterivuodessa. Huomioithan kuitenkin, että jos käyt useammassa terveyskeskuksessa, kertamaksu voidaan periä jokaisessa erikseen. Lääkärin todistus. Hoitoon liittymättömistä lääkärin todistuksista peritään 56,70 €, minkä lisäksi peritään myös poliklinikka- tai käyntimaksu. Perusterveydenhuollossa ei peritä maksua hoitoon liittyvistä todistuksista tai lausunnoista. Maksua ei siis peritä, kun todistus liittyy hoidon tai kuntouksen tai lääkekorvauksen saamiseen. Maksua ei myöskään peritä sairauslomatodistuksesta työnantajalle, jos kyseessä on lyhyet sairauslomat. Maksuttomia todistuksia ovat esimerkiksi P-lausunto, jota tarvitaan sitten, jos on erityiskorvattavat lääkkeet, sairausvakuutuspäiväraha, kuntoutus, psykoterapia tai A-todistus on lyhyet sairauslomat, todistus työnantajaa varten lapsen sairaudesta, tilapäistä hoitovapaata varten. Jos tarvitaan lähete sairaalaan tai todistus potilaan kuljetuksesta, mikä on sama kuin matkatodistus, tai jos tarvitaan todistus toiseen sairaanhoitolaitokseen pääsemistä varten. Päivystyskäynti perusterveydenhuollossa voi olla enintään 38,70 € ja se voidaan periä arkisin kello 20–08 välillä, eli niin kuin yöhoidosta, sekä lauantaisin, sunnuntaisin ja pyhäpäivinä. Tämä maksu voidaan periä myös vuosimaksun maksaneelta tai 3 vastaanotolla käyneeltä. Sairaanhoitajan vastaanotto. Se on maksuton, jos hoitovastuu on hoitajalla, eli sairaanhoitajalla, terveydenhoitajalla tai kätilöllä. Jos käynti kuitenkin siirtyy lääkärin vastuulle, niin siitä sitten peritään lääkäripalvelumaksu. Terveyskeskuksen määräämät tutkimukset, eli laboratoriotutkimukset ja röntgentutkimukset ovat maksuttomia. Ja sairaankuljetuksesta voidaan periä enintään valtioneuvoston asetuksen mukainen maksu. Tämmöinen maksu voidaan periä myös silloin, kun annetun ensihoidon ansiosta potilaan tila on korjaantunut siinä määrin, että kuljetusta hoitopaikkaan ei olekaan tarvittu. Lääkärin määräämä sairaankuljetusajoneuvolla tapahtuva siirtokuljetus terveyskeskuksen tai sairaan sieltä toiseen hoitolaitokseen tai kotihoitoon on kuitenkin täysin maksuton. Mitä rintasyöpähoidot maksavat? Jokainen rintasyöpäpotilaan hoitopolku on yksilöllinen, mutta kustannusten kertyminen noudattaa usein tiettyjä linjoja. Tähän on nyt kerätty ihan todellisia kustannuksia, mitä rintasyöpään sairastuneet on kertoneet. Eli tämän esimerkkipotilaan kokonaiskustannukset oli yhteensä 1 997,60 €. Lääkärikäynnit ja asiantuntijakonsultaatiot maksoivat 234 €. Tähän sisältyivät yleislääkärin, onkologin, psykiatrin ja muiden asiantuntijoiden vastaanottokäynnit. Myös puhelinvastaanotot ja etäkonsultaatiot aiheuttivat kustannuksia. Osa käynneistä oli maksuttomia, mutta erityisesti erikoislääkärien vastaanotot ja hoidon suunnitteluun liittyvät tapaamiset olivat maksullisia. Lääkkeet ja reseptivalmisteet maksoi 252 € ja potilas maksoi esimerkiksi ahdistuslääkkeistä ja muista tarvittavista reseptivalmisteista. Lääkekustannukset voivat vaihdella suuresti riippuen siitä, mihin korvausluokkaan lääke kuuluu, ja kaikki lääkkeet ei kuulu Kelan korvausten piiriin.
Sytostaatti- ja täsmälääkehoidot maksoi 651,60 €. Ja Kelan tai hyvinvointialueen maksukatto voi kattaa osan näistä kustannuksista, mutta ei välttämättä kaikkia. Leikkaukset ja toimenpiteet oli 450 € ja muita kuluja oli 309 €. Tähän muut kulut ryhmään kuuluvat esimerkiksi mahdolliset itsehoitotuotteet, kuten ihovoiteet, silmätipat, haavanhoitovälineet ja suunhoitotuotteet. Vaikka nämä ei kuulu suoraan lääketieteelliseen hoitoon, niin ne on kuitenkin välttämättömiä potilaan hyvinvoinnin kannalta. Ja tämä kerrottu esimerkki osoittaa, kuinka rintasyöpähoidot voi aiheuttaa taloudellista kuormaa myös julkisen terveydenhuollon piirissä. Vaikka monista käynneistä ja toimenpiteistä ei peritä maksua, syntyy kuluja useista pienistä osista. Resepteistä, sarjahoidoista, leikkauksista, lääkärikäynneistä ja itsehoitotuotteista. Potilaalle ei useinkaan muodostu tarkkaa kokonaiskuvaa ennen kuin kulut on jo kasautunut. Maksukattojen tunteminen ja mahdollisten etuuksien hyödyntäminen voivat lievittää taloudellista kuormaa merkittävästi. Paljonko on sairaalamaksujen maksukatto? Julkisessa sosiaali- ja terveydenhuollossa on käytössä kalenterivuosikohtainen asiakasmaksujen katto eli maksukatto, joka rajoittaa asiakasmaksujen enimmäismäärää. Vuonna 2025 maksukatto on 762 €. Kun maksukatto täyttyy, maksukattoon kuuluvat palvelut ovat pääosin maksuttomia loppuvuoden ajan. Poikkeuksena kuitenkin lyhytaikaisen laitoshoidon tai palvelun ylläpitomaksu, mikä on edelleen 25,10 € vuorokautta kohden, ja se peritään maksukaton täyttymisen jälkeenkin. Maksukattoon lasketaan mukaan myös hyvinvointialueen järjestämisvastuulla olevat ostopalvelut. Alle 18-vuotiaiden hoitomaksut yhdistetään huoltajansa maksuihin. Kun maksukatto ylittyy, palvelut on maksuttomia kaikille niille henkilöille, joiden maksut on yhdessä kerryttäneet tätä maksukattoa. No, mistä sitten tietää, onko maksukatto täynnä ja mistä saa maksukaton todistuksen? Julkisen terveydenhuollon palvelusta saatavassa laskussa on aina oltava tieto siitä, kerryttääkö kyseinen asiakasmaksu maksukattoa. Maksukaton täyttymistä on seurattava itse, ja tätä varten voi pyytää terveydenhuollosta seurantakortin. Säilytä kaikki alkuperäiset maksukuitit koko vuoden ajan, sillä tarvittaessa ne tulee esittää sitten ennen kuin saa sen todistuksen maksukaton täyttymisestä. Todistuksen tästä maksukaton täyttymisestä antaa se terveyskeskus tai julkinen terveydenhuollon yksikkö, jonka kohdalla se maksukatto täyttyi. Todistusta ei myöskään myönnetä automaattisesti, vaan se pitää pyytää itse. Hyvinvointialueilla on neuvontavelvollisuus. Hyvinvointialueen on huolehdittava siitä, että asiakkaille annetaan riittävästi tietoa, ohjausta ja neuvontaa. Asiakasmaksuista ja niiden määräytymisestä, maksukatosta ja sen seuraamisesta sekä maksujen huojentamismahdollisuuksista. Jos sinulla on kysyttävää asiakasmaksuista tai maksukaton kertymisestä, ota yhteyttä sen hyvinvointialueen asiakaspalveluun, joka vastaa palvelun järjestämisestä ja maksujen perimisestä. No, mitä sitten kuuluu maksukattoon? Siihen kuuluu terveyskeskuksen avosairaanhoidon lääkärin palvelujen maksut, sairaalan poliklinikan antama tutkimus ja hoito, fysioterapian maksut, päiväkirurgiset toimenpiteet, sarjassa annettava hoito, kuten sytostaattihoito tai sädehoito, lyhytaikaisen laitoshoidon ja laitospalvelun maksut, esimerkiksi sairaalan tai terveyskeskuksen vuodeosasto, yö- ja päivähoidon maksut, kuntoutushoidon maksut, suun ja hampaiden tutkimus ja hoito, ei kuitenkaan hammastekniset kulut, tilapäisen kotisairaanhoidon ja kotisairaalahoidon maksut, terveydenhuollon ammattilaisen antamat terapiat ja sitten toimeentulotuella maksetut maksut.
Maksukattoa kerryttävät lisäksi myös ostopalveluina tuotetut palvelut, jos ne kuuluvat hyvinvointialueen järjestämisvastuulle. Maksukaton kertyminen ei ole sidoksissa vain omaan hyvinvointialueeseen. Eli jos käyt hoidoissa useamman hyvinvointialueen paikoissa, niin kaikki kerryttää sitä yhteistä maksukattoa. Ja kaikki maksukatot on kalenterivuosikohtaisia. Jos hoitojakso jatkuu vuodenvaihteen yli, niin se maksukatto nollautuu ja kerryttäminen alkaa alusta. Jos saamasi hoito jakautuu 2 eri vuodelle, maksukattoa kerryttävät maksut kirjautuvat sille vuodelle, jolloin se hoito on annettu. Ja maksukaton voimassaoloaika päättyy aina vuoden viimeinen päivä, eli 31.12. Ja tämä sitten taas puolestaan voi aiheuttaa huomattavia kuluja sinne alkuvuodelle. No mitkä maksut sitten ei kuulu siihen maksukaton piiriin? Sairaankuljetuksesta perittävät maksut, lääkärin todistuksista perittävät maksut, yksityislääkärin lähetteellä tehdyt laboratoria- ja kuvantamistutkimukset, sosiaalihuollon palvelut, siihen ei huomioida näitä lyhytaikaista laitospalvelua, tulosidonnaiset palvelut, palvelusetelin omavastuuosuus, kuljetuspalvelujen omavastuu ja täysin yksityiset palvelut, joiden järjestämisestä hyvinvointialue ei vastaa. Jos asiakasmaksu on korvattu esimerkiksi työtapaturmavakuutuksen perusteella, se ei myöskään kerrytä sitä maksukattoa. Laskuun on aina erikseen merkitty, jos se lasku kerryttää maksukattoa. No sitten kun sitä maksukattoa on kerrytetty ja tullaan siihen tilanteeseen, että maksukatto täyttyy, niin mitä sitten pitää tehdä? No on ensinnäkin ensiarvoisen tärkeää, että seuraat sen maksukaton täyttymistä itse ja säilytät kaikki laskut ja maksukuitit kaikista näistä edellä kuvatuista maksukattoa kerryttävistä palveluista käynti- tai hoitoaikajärjestyksessä. Varaudu siihen, että kuitteja saatetaan pyytää maksukaton käsittelyn yhteydessä. Kun se maksukatto täyttyy, ota yhteyttä omaan hyvinvointialueeseesi, terveyskeskukseesi tai siihen julkisen terveydenhuollon yksikköön, jossa se maksukatto täyttyy. Tarvittavat yhteystiedot löytyvät laskulta, pitäisi ainakin löytyä. Ja huomioithan, että maksukaton käsittelyaika saattaa olla hyvinvointialueen mukaan 2-3 kuukautta siitä yhteydenotosta. Ja sitten vielä tässä on kertaus, että todistuksen maksukaton täyttymisestä antaa se terveyskeskus tai muu julkinen terveydenhuollon yksikkö, jonka laskun kohdalla maksukatto täyttyy. Todistusta maksukaton täyttymisestä tulee pyytää itse. Kun maksukatto on täynnä, maksukaton piiriin kuuluvat maksut ovat pääsääntöisesti maksuttomia sen kalenterivuoden loppuun asti. Lyhytaikaisesta laitoshoidosta tai laitospalvelusta peritään kuitenkin sen maksukaton täyttymisen jälkeenkin maksu, joka on enintään 25,10 € hoitopäivää kohden. Jos olet saanut laskun jostakin muusta maksukattoon laskettavasta palvelusta, niin ota viipymättä yhteyttä siihen laskun lähettäjään, niin sen pystyy sitten korjaamaan. No mitä sitten, jos se maksukatto ylittyy? Olet maksanut ihan liikaa. No ei hätää. Sinulla on oikeus saada liikaa suoritetut maksut takaisin. Jos olet siis epähuomiossa maksanut liikaa julkisen terveydenhuollon asiakasmaksuja, maksukaton ylittävä summa palautetaan sinulle. Vaatimus tästä tulee tehdä maksukaton täyttymistä seuraavan kalenterivuoden aikana. Eli jos sä olet maksanut liikaa maksuja esimerkiksi vuonna 2024, niin tulisi se takaisinmaksuvaatimus tehdä vuoden 2025 aikana. Liikaa maksetut asiakasmaksut palautetaan aina palvelujen käyttämisjärjestyksessä, ei laskutus- tai maksamisjärjestyksessä. Tässä taas muutama sitaatti rintasyöpään sairastuneilta. Kannattaa muistaa, että terveydenhoitokulujen kattosumma on 762 € ja sen ylittävän osan voi hakea takaisin.
Mikäli et ole jaksanut pitää kirjaa kuluista ja ilmoittaa katon täyttymisestä. Esimerkiksi lääketivutushoito on tänä vuonna 18,90 € kerta ja poliklinikkakäynti 66,90 €. Itse hain katon ylittäneen summan hyvinvointialueelta sekä HUSilta. Kattosummaan lasketaan niin kutsuttu kunnallinen fysioterapia, terveyskeskusmaksut, hammaslääkäri ja niin edelleen. Yllättävän nopeasti katto täyttyy. Aikaa tuon ylittäneen summan takaisin hakemiseen on peräti koko seuraava vuosi. No mitä sitten, jos ei pysty maksamaan niitä asiakasmaksuja? Sosiaali- ja terveydenhuollon asiakasmaksuista säädetään asiakasmaksulaissa ja asiakasmaksuasetuksessa. Näiden säädösten mukaan asiakasmaksua voidaan alentaa tai jättää kokonaan perimättä, jos sen maksaminen vaarantaa asiakkaan tai hänen perheensä toimeentulon tai lakisääteisen elatusvelvollisuuden toteutumisen. Perustuslakivaliokunta on linjannut, että asiakasmaksut eivät saa estää ketään saamasta tarvitsemiaan palveluja. Tämä tarkoittaa, että maksut eivät saa muodostua niin suuriksi, että ne siirtävät palvelut niitä tarvitsevien ulottumattomiin. Asiakasmaksujen huojentaminen on siten keskeinen oikeusturvan osa. Ja asiakasmaksuja voidaan tapauskohtaisesti alentaa tai jättää kokonaan perimättä. Tämä maksujen alentaminen tai perimättä jättäminen tehdään aina tapauskohtaisesti. Käytännössä huojennuksen hakeminen voi kuitenkin olla asiakkaalle varsin haastavaa. Näitä hakemuslomakkeita, ensinnäkin niitä on vaikea löytää. Ne on usein varsin laajoja ja yksityiskohtaisia, ja vaatimukset vaihtelevat eri hyvinvointialueiden ja palveluntarjoajien välillä. Hakemuksen yhteydessä asiakkaan on annettava tarkka selvitys omasta ja perheen taloudellisesta tilanteesta. Hyvinvointialue voi halutessaan tehdä päätöksen siitä, että se alentaa myös tasasuuruisia maksuja, kuten poliklinikka- tai sarjahoitomaksuja. Tähän ei kuitenkaan ole velvoitetta asiakasmaksulain mukaan. Ja tämän vuoksi monet hyvinvointialueet ilmoittavatkin verkkosivuillaan esimerkiksi seuraavasti. Terveydenhuollon tasasuuruisten maksujen alentamismenettelystä luovutaan, koska asiakasmaksulain 11 pykälän ei velvoita hyvinvointialuetta niitä alentamaan. Ja ennen kuin voit hakea asiakasmaksujen huojennusta, sinun tulee hakea kaikki ensisijaiset sinulle kuuluvat etuudet Kelasta. Näitä voi olla esimerkiksi sairauspäiväraha, asumistuki tai toimeentulotuki. Hyvinvointialueet edellyttävät yleensä, että kaikki mahdolliset ensisijaiset tukimuodot on selvitetty ennen maksujen alentamista tai perimättä jättämistä. Sitaattina tässä kohtaa rintasyöpään sairastuneen kertomus siitä, että lainaa joutui ottamaan, ettei joudu ulosottoon. Joka sentti menee nyt lainan maksuun. Sitten on vielä tämmöinen huomioitava kuin takuueläke ja käräjäoikeuden velkajärjestely. Tämä koskee nyt HUSin aluetta, mutta varmasti samanlaisia sopimuksia on tehty muillakin hyvinvointialueilla. Eli huomioithan, että jos olet HUS-alueen takuueläkkeen saaja tai sinulla on käräjäoikeuden velkajärjestelypäätös, voit saada huojennusta tasasuuruisiin maksuihin eli niin sanotun maksuvapautusperusteen. Huojennusta ei kuitenkaan myönnetä käyttämättömästä tai peruuttamattomasta vastaanottoajasta perittävään asiakasmaksuun eikä potilaille, joilla ei ole kotikuntaa Suomessa ja jotka vastaavat itse täysimääräisesti hoitonsa kustannuksista. Nämä huojennuspyynnöt tulee toimittaa asiakaslaskutuksen asiakaspalveluun postitse tai sähköpostitse. Ja pyynnön mukana on toimitettava Kelan myöntävä todistus takuueläkkeestä tai sitten käräjäoikeuden päätös velkajärjestelystä. Jos toimitat tämän Kelan todistuksen,
tulee siinä ilmetä takuueläkkeen myöntämis- ja päättymispäivä tai päätöksen olevan voimassa toistaiseksi. Ja linkki tänne HUSin maksuvapautusperusteeseen löytyy sieltä artikkelista blogista rintasyöpätieto.fi kohdasta takuueläke ja käräjäoikeuden velkajärjestely. No, sitten siirrytään Kelan maksamiin matkakorvauksiin. Ja vastataan kysymykseen, että paljonko Kela maksaa matkakorvausta. Rintasyöpähoitoon liittyy usein toistuvia matkoja sairaalaan, kuten tutkimuksiin, solunsalpaaja- tai sädehoitoihin. Näistä syntyvät matkakustannukset voivat kasvaa suuriksi, etenkin jos hoito tapahtuu kaukana kotoa. Matkoista voi aiheutua kustannuksia omalla autolla, julkisilla liikennevälineillä tai taksilla kuljettaessa. Myös pysäköinti- ja majoituskulut voivat lisätä hoitopolun hintaa merkittävästi. No, mikä sitten on matkakatto ja miten Kela korvaa matkakuluja? Kela korvaa julkiseen tai yksityiseen terveydenhuoltoon tehdyn matkan kustannuksia, jos menet hoitoon sairauden, raskauden tai synnytyksen vuoksi. Vuonna 2025 matkakustannusten vuosiomavastuu eli matkakatto on 300 €. Kun omavastuuosuudet ylittävät tämän summan, Kela korvaa loppuvuoden matkat kokonaan. Jos et käytä taksia, niin muista hakea korvausta jokaisesta matkasta erikseen. Vain näin ne lasketaan mukaan vuosiomavastuuseen. Ja mitä matkoja Kela sitten korvaa? Kela korvaa matkat julkiseen terveydenhuoltoon eli perusterveydenhuoltoon, kuten terveyskeskuksiin, sosiaali- ja terveyskeskuksiin ja erikoissairaanhoitoon, kuten keskussairaaloihin ja yliopistosairaaloihin. Korvaus on mahdollinen myös yksityiseen terveydenhuoltoon, jos saat hoidosta Kela-korvauksen. Kyseessä on sairauden hoitoon liittyvä toimenpide. Sinulla on maksusitoumus, palveluseteli tai Kelan kuntoutuspäätös. Se koskee yleislääkäriä tai hammaslääkäriä, erikoislääkäriä tai erikoishammaslääkäriä. Matkoja korvataan myös silloin, kun ne tehdään opiskelijaterveydenhuoltoon tai Kelan kuntoutukseen. Matka korvataan siihen paikkaan, missä olet saanut hoitoa tai lähimpään mahdolliseen hoitopaikkaan ja edullisimman käytettävissä olevan matkustustavan mukaan. Kela voi myöntää matkakorvausta matkasta, jonka asiakas tekee yksin, asiakas tekee saattajan tai perheenjäsenen kanssa, tai saattaja tai perheenjäsen tekee yksin. Kela korvaa saattajan ja perheenjäsenen matkakulut sen mukaan, mitä matka olisi tullut maksamaan edullisimmalla käytettävissä olevalla matkustustavalla. Matkustustavan valinnassa otetaan huomioon saattajan oma terveydentila. Ja blogissa artikkelissa löytyy taas linkki sinne Kelan sivuille, missä kerrotaan tästä saattajan matkasta ja sen saattajan matkan korvauksesta. Ja sitten tulee taas huomioida, että säästäthän kaikki kuitit ja ilmoita ne Kelaan, jos kyseessä on matka sairaalaan tai sarjahoitoihin, omalla autolla, julkisilla tai taksilla. Jos kyseessä on pysäköintikulut sairaaloiden maksullisilla parkkialueilla tai majoituskulut, jos hoidot on kaukana kotoa. Ja voit tarkistaa korvattavan matkan kohteet tuolta Kelan sivuilta, minkä nimi on Matkan kohde, ja sekin linkki löytyy sieltä blogista kohdasta, missä puhutaan näistä matkakorvauksista. Huomioitavaa Kelan matkakorvauksesta. Matkustaessasi omalla autolla tai julkisilla kulkuvälineillä korvausta kannattaa hakea myös
25 € pienemmistä matkakustannuksista. Sillä vaikka yksittäisestä matkasta ei tulisikaan korvausta maksettaviksi, ne kerryttää sitä vuosiomavastuuta. Ja muista myös, että se korvaus täytyy hakea 6 kuukauden kuluessa siitä, kun matka on tehty. Kela korvaa terveydenhuoltoon liittyviä matkakustannuksia, ja kun nämä omavastuuosuudet ylittävät sen vuosiomavastuun, eli matkakaton, eli tänä vuonna sen 300 €, niin korvaa Kela loppuvuoden matkat kokonaan. On kuitenkin pitkä lista matkoja, mitä Kela ei korvaa, ja niitä on matkat esimerkiksi, jos menee rokotuksiin, terveystarkastuksiin tai seulontoihin. Erikseen tehty matka apteekkiin, apuvälineen tai näytteen kuljettamiseen, mutta ilmeisesti jos matka itsessään on korvattava, niin sitten apteekkiin voi piipahtaa siinä korvattavan matkan varrella. Vammaispalvelu- ja sosiaalihuoltolain mukaiset matkat, kouluterveydenhuoltoon tai tapaturmaan liittyvät matkat, kehitysvammaisten erityishuoltolain mukaiset matkat, Kelan ammatillisen kuntoutuksen koulutuspäätöksen mukaiset päivittäiset matkat ja matkoja, jotka liittyvät tieteelliseen tutkimukseen osallistumiseen, niin näitä kaikkia ei korvata. Ja sitten sellainen tarkempi lista niin löytyy Kelan sivuilta kela.fi/matkat ja suora linkki siihenkin löytyy tästä artikkelista blogista. No kuinka nämä eri matkakulut sitten kerryttää sitä matkakattoa? Kaikki Kelan korvaamien matkojen omavastuuosuudet kerryttävät vuosiomavastuuta, eli matkakattoa, eli vuonna 2025 se oli se 300 € kalenterivuoden aikana. Ja esimerkkeinä yksittäisen matkan omavastuu, mikä on 25 €, meno-paluumatkan omavastuu on 50 €, ja jos se matka maksaa vähemmän kuin se 25 €, niin maksat sen kokonaan itse, mutta summa lasketaan mukaan siihen matkakattoon. Eli ne pitää muistaa ilmoittaa sinne Kelaan. Eli säilytä aina kuitti, tosite tai muu luotettava selvitys, josta näkyy matkastasi aiheutuneet kustannukset, sillä Kela voi pyytää sitä kuittia sinulta sitten myöhemmin. Ja tähän 300 € vuosiomavastuuseen lasketaan mukaan kaikki yksittäisten matkojen 25 € omavastuut tai niitä pienemmät kustannukset. Ja sen matkakustannusten omavastuukertymän voi tarkistaa Oma-Kelasta. Matkan omavastuu kerryttää sitä vuosiomavastuuta siinä vaiheessa, kun kyseinen matka on Kelassa käsitelty. No, paljonko Kela korvaa sitten oman auton käytöstä? Jos käytät matkoihin omaa autoa, niin niistä korvataan 33 senttiä kilometriä kohti. Siltä osin, kun se kustannus ylittää tämän 25 € omavastuun. Ja tämä korvaus täytyy hakea jälkikäteen ja kuitti tai muu luotettava selvitys matkasta on säilytettävä. Milloin Kela korvaa taksimatkan? Sinulla on oikeus taksin käyttöön, jos terveydentilasi tai puutteelliset liikenneyhteydet edellyttävät taksin käyttöä. Tätä varten tarvitset hoitoyksikön myöntämän todistuksen, mikä on nimeltään todistus matkakorvausta varten, ja se on numeroltaan SV67. Huomioithan kuitenkin, että taksin tulee olla tilattu maakuntasi virallisesta Kela-taksin tilausnumerosta. Jokaisessa maakunnassa on 2 tilausnumeroa, joista sen Kela-taksin voi tilata. Niistä voi itse valita, kummasta numerosta sen tilaa, mutta huomioithan, että Kela ei korvaa matkaa, jos se taksi on tilattu jostain muualta kuin tästä Kela-taksin tilausnumerosta. Tilatessasi taksin jommasta kummasta tilausnumerosta saat matkakorvauksen heti taksissa. Taksimatkat kerryttävät matkakattoa automaattisesti, eikä niistä tarvitse tehdä erillistä korvaushakemusta.
Kela seuraa sitä vuosiomavastuun täyttymistä ja välittää tiedon vuosiomavastuun täyttymisestä Kela-taksien tilausvälityskeskukselle. Eli tällöin se taksinkuljettaja ei peri sitten enää maksua matkasta loppuvuoden aikana, kun se on tullut täyteen. Sitten taas tähän väliin sitaatti rintasyöpään sairastuneelta. Maksoin esim. Kelataksin katon 2 kertaan peräkkäin. Ehdin viime vuonna matkustaa 2 kertaa ilmaiseksi ja sitten tammikuussa, kun olin 15 arkipäivää peräkkäin HUSissa, niin maksoin 525 €. Omavastuun taksista uudestaan, kun heidän systeemi laahaa niin perässä. 3 viikkoa meni, niin sain 225 € takaisin Kelalta, mutta harmitti silti maksaa uudestaan ja vielä niin paljon. Jos haluat tutustua tarkemmin näihin taksin käyttöä koskeviin ohjeisiin, niin niihinkin löytyy linkki sieltä blogista ja se löytyy siitä otsikon Milloin Kela korvaa taksimatkan alta. No saako julkisten kulkuvälineiden käytöstä Kela-korvauksen? Kyllä voi saada. Eli myös julkisella liikenteellä tehtyihin matkoihin voi saada korvauksen, jos matka liittyy sairaudenhoitoon, omavastuu ylittää 25 € yhdensuuntaisella matkalla ja sulla on se tarvittava todistus, eli todistus matkakorvausta varten SV67. Kela korvaa omavastuun ylittävät kustannukset, jos se matka maksaa, siis nyt täytyy lukea uudestaan, eli Kela korvaa omavastuun ylittävät kustannukset. Jos se matka maksaa vähemmän kuin 25 €, niin maksat koko matkan hinnan itse. Ja siitä esimerkkinä, eli jos se matka maksaa 10 €, omavastuu on 10 € ja se 10 € summa kerryttää sitä vuosiomavastuuta. Eli muista säilyttää kuitti tai muu luotettava selvitys, josta näkyvät matkasi aiheutuneet kustannukset, koska Kela voi pyytää tätä kuittia myöhemmin. Ja ilmoitat kaikki kulut sinne Kelaan, koska ne kerryttää sitä maksukattoa. Ja Kela suosittelee käyttämään kaikissa matkan suunnitteluissa niiden omaa tämmöistä reittiopasta. Ja linkki siihen reittioppaaseen löytyy sieltä artikkelista otsikon alta Saako julkisten kulkuvälineiden käytöstä Kela-korvauksen. Niin sitten tästä reittioppaasta näet matkan pituuden, matka-ajan ja sen, että voiko sillä matkalla, onko käytettävissä julkista liikennettä vai voiko ottaa sitten vaikka sen Kela-taksin. No entäs sitten mitä tarkoittaa matkaketju? Matkaketju tarkoittaa sitä, että matka on tehty vähintään 2 kulkuneuvolla. Esimerkiksi olet tehnyt osan matkasta linja-autolla ja sitten osan matkasta sieltä alueellisesta tilausnumerosta tilatulla Kela-taksilla. Tämmöisen matkaketjun aikana kaikki matkakustannukset lasketaan yhteen ja yhdensuuntaiselta matkaketjulta vähennetään vain yksi 25 € omavastuu. No entäs kuka maksaa ambulanssin, helikopterin ja saaristokuljetukset? Kela voi korvata myös kuljetuksen ambulanssilla, helikopterilla tai veneellä. Näiden matkojen korvaaminen edellyttää, että terveydenhuolto on arvioinut kyseisen kulkuneuvon käytön tarpeelliseksi. Ja tässäkin taas tarvitaan se todistus matkakorvausta varten SV67 tai jokin muu vastaava. Kela korvaa myös saaristo-olosuhteissa vesitse tehtyjä matkoja saariston erityisolosuhteet huomioiden. Ja näitä tilanteita koskevat omat korvaussäännöt ja niihin löytyy ohjeet Kelasta. No entäs, mikä on yöpymisraha? Voit saada korvausta yöpymisestä, eli niin kutsuttua yöpymisrahaa, jos joudut yöpymään hoito- tai kuntoutuspaikkakunnalla huonojen liikenneyhteyksien vuoksi, ehtiäksesi hoitoon tai välttääksesi edestakaiset matkat kodin ja hoitopaikkakunnan välillä. Tämä korvaus on enintään 20,18 € yötä kohti ja se myönnetään erikseen jokaiselle korvaukseen oikeutetulle henkilölle.
Ja taas muista säilyttää kuitti yöpymisestä vähintään 6 kuukauden ajan, sillä Kela saattaa pyytää kuittia sinulta hakemuksen käsittelemistä varten. No mitä teen, kun matkakatto on täynnä? Kela seuraa vuosiomavastuun eli matkakaton täyttymistä automaattisesti. Kun vuosiomavastuu täyttyy, matkoista ei enää peritä omavastuuta loppuvuoden aikana. Sinulle ei lähetetä vuosiomavastuun täyttymisestä erillistä ilmoitusta, mutta tieto välittyy esimerkiksi Kela-taksin tilausvälitykseen, jolloin se kuljettaja tietää, ettei sinun tarvitse maksaa enää kyydistä. Tämän matkakaton kertymistä ja hakemusten tilannetta voi tarkistaa sieltä Oma-Kelasta. Sieltä näkee, että onko hakemus ratkaistu, paljonko korvausta saat ja milloin maksu tapahtuu. Palvelussa näet myös muistutukset mahdollisesti puuttuvista liitteistä. Ja sen päätöksen saa myös kotiin postitse, jos et ole erikseen luopunut paperipostista. No sitten siirrytään lääkkeisiin. Ovatko rintasyöpälääkkeet ilmaisia? Rintasyövän hoitoon liittyy useita erilaisia lääkkeitä, joista syntyy kustannuksia potilaalle. Lääkkeitä käytetään muun muassa solusalpajahoidon yhteydessä, kivunhallintaan, hormonihoitoon ja erilaisten sivuvaikutusten lievittämiseen. On tärkeää tiedostaa, että kaikki syöpälääkkeet eivät kuulu erityiskorvauksen piiriin. Osa lääkkeistä jää kokonaan potilaan omalle vastuulle. Lääkekustannuksiin sisältyvät myös itsehoitovalmisteet, joista ei yleensä saa Kela-korvausta, mutta ne voivat muodostaa merkittävän osan potilaan omista kustannuksista. Lääkkeiden arvonlisäverotusta korotettiin 1.1.2025 ja se nousi 10% 14%. Mikä on lääkekatto? Lääkekustannusten vuosiomavastuulla eli lääkekatolla tarkoitetaan summaa, jonka enintään joutuu maksamaan korvausjärjestelmään kuuluvista lääkkeistä 1 kalenterivuoden aikana. Eli 1. tammikuuta alkaen ja sitten 31. joulukuuta asti. Vuonna 2025 vuosiomavastuu on 633 euroa ja 17 senttiä. Ja lääkekaton ylityttyä potilas maksaa loppuvuoden ajan vain 2,50 euroa per lääkevalmiste. Ja tätä kutsutaan lisäkorvaukseksi. Kela seuraa lääkekaton kertymistä automaattisesti. Alkuomavastuu. Saat korvauksen piiriin kuuluvista reseptilääkkeistä Kela-korvausta sen jälkeen, kun lääkeostojen kalenterivuosittainen omavastuu on maksettu. Vuonna 2025 alkuomavastuu on 70 euroa ja se kerryttää sitä vuosiomavastuuta. Alkuomavastuuta sovelletaan sen vuoden alusta, jolloin henkilö täyttää 19 vuotta. No milloin Kela sitten näitä lääkkeitä korvaa? Lääkkeiden Kela-korvausten määrä riippuu lääkkeestä sekä potilaalle myönnetystä korvausoikeudesta. Ja näitä on 3. On peruskorvaus, se on 40% lääkkeen hinnasta tai viitehinnasta. Sitten on alempi erityiskorvaus, mikä on 65% lääkkeen hinnasta tai viitehinnasta. Ja sitten on vielä ylempi erityiskorvaus, mikä on 100% lääkkeen hinnasta tai viitehinnasta. Tällöin maksettavaksi jää 4,50 euroa omavastuu jokaisesta tähän korvausluokkaan kuuluvasta lääkkeestä. Apteekki saa Kelasta reaaliaikaisen tiedon lääkekaton täyttymisestä heti lääkeoston yhteydessä ja lääkkeistä saa korvauksen yleensä heti jo siellä apteekissa, kun se alkuomavastuu on täyttynyt. Lääkekaton ylityttyä maksetaan loppuvuoden ajan kustakin korvattavasta reseptilääkevalmisteesta 2,50 euroa omavastuuosuus, josta käytetään nimitystä lisäkorvaus.
Ja tämän lisäkorvauksen saa heti lääkeoston yhteydessä, eikä sitä tarvitse hakea enää erikseen Kelasta. Ja huomioithan, että jos sinulle määrätty lääke on kalliimpi kuin lääkkeen niin sanottu viitehinta, ja sitten itse kiellät sen lääkevaihdon, niin silloin joutuu omavastuun lisäksi maksamaan sen viitehinnan ylittävän osuuden. No, miten tämä lääkekatto sitten kertyy? Vuosiomavastuuta kertyy lääkkeistä, jotka kuuluu siihen korvausjärjestelmään, ja sitä kerryttävät se alkuomavastuu 70 €, lääkkeen omavastuuosuudet lääkekorvauksen eli perus- tai erityiskorvauksen jälkeen, työnantajan työpaikkakassan maksamat lääkkeet, lääkkeet, jotka on maksettu toimeentulotukena, sekä lääkkeet, jotka on korvattu vapaaehtoisesta vakuutuksesta. Ja viitehinnan ylittävä osuus ei kerrytä sitä vuosiomavastuuta. Vuosiomavastuuta ei myöskään kerry sellaisista lääkkeistä, jotka on saatu ilmaiseksi apteekista, esimerkiksi liikennevahingon tai työtapaturman vuoksi. Sitten tulee yksi sitaatti syöpään sairastuneelta. Eli mulla oli allergialääke, mahansuojalääke, 2 pahoinvointilääkettä ja valkosolujen ylläpitopiikki, yhteensä 225 €. Näistä vain valkosolupiikki on erityiskorvattava. Kortisoni sytojen kanssa myös maksaa. No, mistä sitten voi tarkistaa sen lääkekaton? Vuosiomavastuun kertymistä voit seurata helposti Omakelassa, ja apteekki saa tiedon vuosiomavastuun täyttymisestä automaattisesti, mutta on silti hyvä tarkistaa oma tilanne hoitojen edetessä. Rintasyöpähoitoihin liittyvät lääkekulut voivat vaihdella suuresti riippuen lääkkeistä, korvausoikeuksista ja hoidon kestosta. Lääkekatto tarjoaa tärkeän taloudellisen suojan, mutta sen piiriin eivät kuulu kaikki lääke- ja hoitotuotteet. Muista siis tarkistaa korvattavuus ja seuraa omien lääkekustannustasi kertymistä, ja tarvittaessa voit kysyä asiasta apteekista tai Kelasta. Ja lääkekaton ulkopuolelle jäävät myös kaikki itsehoitovalmisteet, kuten haavanhoitotuotteet, ihovoiteet, silmätipat, suunhoitotuotteet, vitamiinit. Nämä muodostavat hoitopolun varrella mittavan kuluerän. Ja blogista löytyy sitten näitä sitaatteja enemmänkin, mitä ovat rintasyöpään sairastuneet kertoneet. No sitten maksukatto ei aina suojaa riittävästi. Missä ongelmat piilevät? Vaikka maksukatot ovat tärkeä osa potilaan taloudellista turvaa, liittyy niihin myös ongelmia, jotka voivat aiheuttaa epätasa-arvoa ja kohtuuttomia tilanteita erityisesti pitkäaikaissairaiden näkökulmasta. Ongelma 1, että se maksukaton nollaantuminen tapahtuu vuodenvaihteessa. Maksukatot ovat kalenterivuosikohtaisia, mikä tarkoittaa sitä, että tammikuun alussa maksukatto nollautuu eikä suoja potilasta enää, vaikka kuluja olisi kertynyt jo edellisen vuoden lopulla. Hoitojen jakautuminen 2 vuoden puolelle voi siten nostaa potilaan kustannuksia merkittävästi. Ja tässä taas muutaman sairastuneen sitaatit. Onneksi sulla hoidot alussa. On melkein koko vuosi aikaa kartuttaa hoito-, matka- ja lääkekattoja, eli saat siitä hyötyä. Itselläni alkoi viime syksynä niin, just kun olisi saanut niitä ilmaisia asioita, niin vuosi vaihtui ja kaikki nollaantui. Pelkästään vuodeosastolle kului noin 2 500 €. Sitten poliklinikkakäynnit ja Kelakyydit ja lääkkeet perään. Sairastuin tyhmästi marraskuussa, eli sinä vuonna maksukatto täyttyi, mutta kun uusi sairaalajakso oli helmikuussa, niin kaikki alkoi alusta. Hyvä aihe. Tuosta voisi puhua siitä, että hoito voi maksaa kaksinkertaisesti, jos hoidot jakautuu 2 eri vuodelle. Tai mun mielestä se on tärkeää huomioida.
Tässä oli siis nämä sitaatit. Paremmassa asemassa ovat ne potilaat, jotka sairastuvat rintasyöpään vuoden alussa. Heillä on aikaa kerryttää maksukattoa koko vuoden ajan. Sen sijaan he, joiden hoidot ajoittuvat vuoden lopulle ja jatkuvat seuraavan vuoden puolelle, voivat joutua maksamaan samat maksut 2 peräkkäisinä vuosina. No sitten ongelma 2. Laitoshoidon ylläpitomaksut maksukaton jälkeenkin. Vaikka maksukatto on täyttynyt, potilaalta voidaan silti periä 25 euron ja 10 sentin ylläpitomaksu jokaisesta hoitopäivästä, esimerkiksi sairaalan osastolla. Useiden hoitopäivien kohdalla tämä voi kasautua suureksi summaksi. No ongelma 3. Maksukaton seuraaminen on potilaan vastuulla. Potilaan on itse seurattava maksukaton kertymistä ja säilytettävä maksukuitit koko kalenterivuoden ajan. Tämä voi olla raskasta, etenkin jos vointi on heikko tai taloudellisia asioita hoitaa yksin. No miten sitten maksukattoja voitaisiin kehittää? Jotta maksukatto toimisi tasapuolisemmin, tulisi asiakasmaksuja jaksottaa tasaisesti ympäri vuoden. Myös seurantavelvollisuus tulisi automatisoida ja siirtää palvelun järjestäjälle. Hyvinvointialueille tulisi luoda selkeät asiakasmaksujen alentamisprosessit ja niistä tulisi viestiä potilaille aktiivisesti. Blogista löytyy pitkä pätkä näitä rintasyöpään sairastuneiden kertomuksia näistä rintasyövän välillisistä kustannuksista, ja niitä voi käydä sieltä artikkelista lukemassa, jos ne kiinnostavat. Mitä sitten voi vähentää verotuksessa suurten sairauskulujen perusteella? No, siellä on olemassa veronmaksukyvyn alentumisvähennys, kotitalousvähennys sekä arvonlisäveroton kotipalvelu. Näistäkin on mainittu muutamalla sanalla siellä blogissa. Tässä videossa ja siinä blogiartikkelissa olevien tietojen avulla voit arvioida rintasyöpähoitoihin liittyviä kustannuksia ja suunnitella talouttasi hoitojen aikana. Tämän artikkelin ja sitten videon sisältö on koottu huolellisesti ajantasaisista lähteistä ja kokemustarinoista, mutta mahdollisista virheistä tai myöhemmin muuttuvista tiedoista en voi ottaa vastuuta. Suosittelenkin aina tarkistamaan ajankohtaiset tiedot viranomaislähteistä tai omalta hyvinvointialueeltasi. Kiitos kun jaksoit katsoa ja kuunnella tänne asti. Tykkää videosta, ota video seurantaan ja mitä muuta, tilaa kanava. Oikein ihanaa, että olit ja kuuntelit ja katsoit. Kiitos siitä.